Joo, eli aloitimme yhteismaalauksen 2020 Syksyllä. Ja ollaan työskennelty siitä asti, pidetty lukuisia näyttelyitä Suomessa ja yksi jopa Berliinissä asti. Mutta tämä on meidän ensimmäinen julkinen teos, joka on ulos sijoittuva. Aluksi keskustellaan ja sovitaan, että minkä värinen se tausta on tai tuleeko sinne jotain erikoista. Ja sitten me aletaan maalaa, silloin me ei puhuta, mutta kuunnellaan yleensä musiikkia taustalla. Ja sitten jossain vaiheessa, kun siinä alkaa olla paljon värejä ja muuta, niin sitten me vasta katsotaan ja keskustellaan, että mitäs tuli tehtyä, mitä pitää korjata tai miten summitelmaa, miten päin tämä voisi olla. Ja sitten me taas jatketaan hiljaisuudessa ja sitten taas keskustellaan. Tai aina kun maalataan, niin me ei puhuta ja me maalataan koko ajan yhtä aikaa. Eli kumpikaan ei tee yksin sitä, vaan se oikeasti saa koko ajan semmoisessa dialogisessa prosessissa muotoutua. On semmoinen kanssa niinku evoluutio meillä ollut, että se on niinku, aluksi se oli niinku runsaampaa, mutta nyt se on mennyt niinku semmoiseen pelkistetympään suuntaan. Ei voi kyllä ehkä ihan vielä pelkistetystä puhua. Ei. Mutta niin, katsotaan mihin se menee. Ehkä siihen suuntaan, jos katsotaan mihin suuntaan se lähtee seuraavaksi menee. Pitkään maalattiin omia teoksia ja edelleenkin tehdään myös omia, mutta maalaus on yhdistävä tekijä. Me ollaan molemmat myös Pohjois-Pohjanmaalta kotoisin, niin meitä yhdistää joku sama mentaliteetti. Niin ollaan ainakin epäilty, että sen takia mätsää hyvin tämä yhteistoiminta. Kumpikaan ei tehnyt just tällaista, että tämä on ihan sekoittelma meidän molempien tyylejä, mutta meillä on molemmilla ollut aiemminkin hyvin värikästä ja molemmilla on ollut kaikenlaisia hahmoja ja vähän abstraktia meininkiä, että siinä mielessä on ollut aiemmin vähän samantyyppistä, mutta tekee niin intensiivisesti ja vaihdetaan koko ajan, käännellään sitä maalauspohjaa meidän välissä, niin sitten se tulee semmoinen symbioosi. Kun me työskennellään intuitiivisesti, orgaanisesti tai niistä orgaanisista muodoista tavallaan, niistä tulee sillä lailla alitajuntaa niin kuin kutkuttelevia niistä kuvista helposti sitten. Tämä mitä me tänne tehtiin, niin meillä oli viime vuonna maalattiin semmoisen 7 teoksen murrettujen sävyjen paletilla semmoinen sarja, niin se on vähän eri värinen kuin ne räiskylät värimaailman normaalisti, mutta haluttiin tai ajateltiin, että nimenomaan tämmöiseen taloon ja tällaiseen ympäristöön niin sopii semmoinen murrettu paletti.